mielestä se nojaa. Se alkoi jo. Josko se siihen nojaamaan? Mä laitan sisältön mikä on. Eli kyseessä on... Älä naurattaa. Ja tosiaan se on silleen, että katsotaan laittaa. Ei just sapesse koskaan liian. Ja koppauksen helposti. Mä laitan tän niinku... Popsi. Hän varmaan ottaa. Ja te näette sit vaan meidän. Mä voin yrittää liittää ton videon sitten. No niin, nyt me nähdään toi. No niin. En mä näe sitä vielä. Näettä. Mitä nauraa tossa? Ja jos niinku nauraa vaikka kerran, niin sitten tätä täytyy niinku... täytyy niinku laskea monta kertaa. Nauraa joko... Ja Mä en oo naurannut vielä kertaa. se joko nauraa vähiten, niin sitten... Toi ei kyllä yhtään hauska. Ei niin. Ei vielä. Joksat niinku tämmönenkin lasketaan. Joo. Jopa semmonen tämmönen. Mä laitan vähän lisää ääntä tähän. Jopa tämmönen. Ja se on silleen... Mulle tuli viesti. Mä nauran. Laske. Semmoinen Se kyllä naura. Kaikki on ensimmäinen. Ei oo. Onko sulla kaksi? Ei jää. En mä sun nauraa täällä. En mitään. Au! Toi ei oo kyllä hauska. Mä nauran, mun mä en nauranut. Mä en ymmärrä näin. Miten nää on muka hauskaa? Joo. Joo, mä näen kyllä, että mä tiedän, että siinä on Sparta. Joo, kaikki näkee kyllä ja kuulee hei. Tää menee kyllä vähän yli. Aina toi. Toi on! Kaikille tuli yksi lisää. Kaikilla on 3 ja Aadalla on 4. Toi on hauska. Toi ei oo varsinkaan hauska. Niinpä hei, miten toi on muka hauska? Ei sekään oo hauska, kun sä nyt Toi on vähän hauska. Kuinka paljon tuli 4? Toi ei hauska. Mulla on vaan johdon. VTF. Ai mitä tuo on tossa? Mitä noi yrittää? Yrittääks noi päästä joelta pois? Joo, Ne yrittää niillä on vaan taistella. niillä on shortsit ja uittarit päällä, toi on niinku tuolla on talvi ja tuolla on niinku vaan toi yksi puu. Ne ei helvetti pistää. Ne molemmat tippuu sellaisen Oh my god. Oh my god, Mitä tuntuu? Mikä naurettavaa tossa on mitä? Noi heiluvat rinnat. Sulla on jotenkin naurettavaa. Oh my god! Toi ei oo kyllä No, enää. en mä tiedä. 4, 4, 5. Otaks me sit uuden videon tän jälkeen? Joo. Kantaa. Joo, toi kyllä. Pakittaaks toi? Joo. Se menee taaksepäin. Se on silleen laitettu sen. Taas tulee tää! Tää ei oo hauska. Tää R. Toi vaan Se yrittää niinku tehdä. yrittää vetää leukan. Vetää leukuja niinku pyöriä. Se yrittää! Kuka haluaa sen No mut se oli vähän kuva. Mä otan nyt uuden videon. Se next video, koska toi video loppui. Kauanko tää kestää? 8 minuuttia. Ja mä sitten joskus lopetan tän. Mä en sitten sano mitään moikkauten tähän. Niin kuin moikkaa. Ja nähdään seuraavassa videossa. Joten me jatketaan tätä alhaasta. Moi moi. Jaksa kuvata. Au! 5, 6. Ja mun pallo on 4 vieläkin.
Oi, tää on... Ai, Mikkiä toi varmaan sattuu. Oi, pitää olla päällä. Musta tuntuu, että toi lentää ihan just tuolta. Tulee jotain. Nyt ei käy hyvin. Minä haluan katsoa kaikki tyyppejä sattuu. Mikä Naruto on näissä? En mä tiedä, mitä Ritsin täällä on lähteä jostain. Ai sheikkaa. Tuossa oli siis koira. Älkää ajatelko kaksi mieltä. Ai jää! Tulee jotenkin vähän hienolta. Tuli joku vitsin viesti. Se auto vähän pitkä. Millaista? Et sä ihan yllä. Pam. Jäi puu. Au. Okei, tää ei ole lastenohjelma. Au. Joo, tää ei ole lastenohjelma. Kuudes. Mulla on paljon 4. Mulla on 6. Se on kiva. Kato toi roikkuu vielä tossa. Eikö se tippu? Oh my god, en mä halua katsoa nyt. Toi näyttää pelottavalle. Mä oon Se vaan niinku vetää elää. Se tippuu siitä, se keikkahtaa siitä jompikumpi Niin toi. No nyt mä en näe. Toi lyö päänsä tohon heiluvaan repulpropeliin. Se jätti sen Ei käy hyvin. Ai. Tää on sillä vaan housut. Mikä toi on? Se on siis Hunterin se. Ajatelkaa toi. Olis kiva tottun katsotaan. Nopeet saa SS. No niin. Hevonen jo karo. Mistä ei kannattaisi nauraa? Voisin vasta tietää. Toi oli kyllä niin outo. Mitä? Vitjaa. Mutta voit sä nauraa? Ei. Sori. Sos. Jee. Se tippu. Kun se tyyppi tippui, niin toi puhelinkin tippuu. Pink. Mut noista juttuja. Mitä? Okei, mä vaihan video samalla ja mä laitan tän tähän. Tätä vasten. Pop. Pinku pinsku. Mä vaan piirsin jotain joskus ja toi on En sanonut. pikkupisko. Tiedätkö mitä mä kuulin, että toi sana? No. Joo, hei, toi kuva on vielä. Jän. Au! Hei, mä en näe yhtään mitään. Pisko. Toi on Onks tää niinku hauska? Mulla on kahden. No niin, mä tiedän mitä tässä tapahtuu. Tulee varmaan. Sun puhelin tippuu. Siis tää on toi tyhmiä viestien vika. Niin, mä laitan Oh my god. Oota. Sä et Sun on pakko nähdä toi. Au! Tää taas Toi kaatuu. pelkää loma. Mä en halua katsoa, tää kaatuu. Ei toi ole kyllä kauhean kiva. Vaahtokarkkia.